Aloita aina osoitteesta kirjasto.vaasa.fi. Verkkokirjastosta voi hakea tietoa kahdella eri hakupohjalla. Tarkastelemme tällä videolla perushakua, joka toimii parhaiten silloin, kun esimerkiksi kirjan nimi on jo tiedossa. Tästä valikosta voit valita sen, mihin haku kohdistuu. Käytämme nyt aineistotietokantaa. Kirjoita hakukenttään etsimäsi asia ja klikkaa Hae. Haun tuloksessa näet kaikki hakusi osumat. Halutessasi voit lajitella tulosta relevanssin, nimekkeen, tekijän tai julkaisuvuoden mukaan. Voit myös rajata tulosta esimerkiksi aineistolajin tai kielen mukaan. Klikkaa seuraavaksi haluamasi kirjan nimeä. Näet sen jälkeen, onko kirja lainattavissa vai lainassa.